Hyvä kaikki, mä oon Backpack, ja nyt on sulla semmoista peliä kuin Amazing Frog, eli niin sanotusti hämmästyttävä, uskomaton, ihmeellinen sammakko, vähän niin kuin Amazing Spider-Man. Onkohan tää joku Spider-Man Frog tai joku muuten vaan ylivoimainen ihme sammakko, joka mä en tiedä mitä tossa tapahtuu, mutta tää tapahtuu jotain todella kummallista. What? Taavetti, sinä tulet mukaan, et sinä, vaan Taavetti tulee mukaan. Okei, Taavetti ei tule mukaan, opettele kävelemään sammakko. Mutta joo, tää vähän niinku God Simulator niinku näkyy. Uii, mennään pois täältä. No niin, me ollaan ulkona, onpas hiemerän näköinen place. Hello dudes, hello. Saanko mä kantaa jotain teistä näytätte kivoilta tyypeiltä, hello. Kanuunan kuula. Mitä mä oon siellä? Mä en tiedä, onko tää hyvä vai huono juttu, mutta täällä metsi on! Autsi! Päätäks me autoon? Cool, voidaanko me oikeesti ajaa? Voidaanko me oikeesti ajaa tässä pelissä? What? Me voidaan ajaa tässä pelissä, miten mä ajan? Se on hyvä kysymys, miten mä ajan? Mene sinne autoon. Mene nyt sinne autoon. Mene sinne autoon. I don't know. Olipas pomppuisa trampoliini. Ouchii. Hei, siellä on tommosia rollaattoreita tai sen tyylisiä juttuja. Mennään hakemaan omaa semmonen ja mennään vähän ajelulle, jos tää vaikka toimis paremmin. Ui, tää liikkuu, mitä ihmettä? Tää liikkuu, se auto ei liikkunut. Cool. Vai liikkuiskohan se autokin nyt? Pitää mennä tsiikaamaan, koska tää on todella hidas. Rollaattori sammakko, olen minä. Meitsi tulee hitaasti, mutta varmasti. Tai itse asiassa mä tuun aika nopeaa loppujen lopuksi, että tämä kiihdyttää tämä masina. Hello dude, I coming. Sinä jäät alle. Okei, kukaan ei jää alle, koska tää on liian... Oho, no mä en tiedä. Hetkonen, nyt mä tiedän. Se ratti ei ollut sillä puolella, missä se yleensä on. Se oli väärällä puolella. Ihmettä, se liikkunut minnekään. Oh my god. No, se ongelma ratkesi. Näissä autoissa on väärällä puolella ratti. Oh, tämä auto lentää. Mut joo, näin me ajetaan. Vähän aikaa tuli sanoa, what? Miksi tämä liikkuu? Mutta kyllä se liikkuu. Joo, esteitä päin. Me mennään seinään päin. Hui! No olipas laimea. Entä jos mä haluan... Miksi mä haluan muuttaa sen vallihaudan sisällä? Mä oon nyt... sammakko jäi auton alle! Me ollaan vielä elossa. Nice! Tää tyyppi ei tunne kipua, se tuntee vain peräsvoimaa. Oi, kattokaa mitä sypy auto siellä on. Jeep. Hienot huudot ystäväiseni. No niin, nyt mennään tällä TV:llä. Tällä autolla. Poliisi! Pum! Oho. No niin, tämä auto on turha. Mä ajoin sen turhaksi, voi räkä. Tää näyttää siltä, että me ei päästä täältä ulos. Miksi tässä on tämmöset vallit? Mitä tuolla vallien takana on? Mä rupes kiinnostamaan. Siellä vallien takana on jotain hyvin kiinnostavaa, joka yritetään piilottaa meitsiltä. Meitsi liitää ja kiitää kuin etänä ja huutaa. Minä kokeilen tätä hyppyriä. Kohti ehdotonta jäseneli suoraan oveen. Miksi minut on lukittu tänne? Miksi, oi miksi? Siellä on poliisi, joka kaataa ihmisiä. Pom! Poliisi katoi ihmisiä, minä kaadoin hänet. Mennään jonnekin oikein korkealle talon katolle, koska... Hei, kattokaa, siellä on rikollinen. Siellä on rikollinen! Minä autan teitä, konstaapeli! Minä autoin teitä juuri. Minä nappasin sen. Mä pidän sitä kuristusotteessa. Älkää huoliko, konstaapeli. Konstaapeli. Hei, kattokaa, huin kantaa sitä varasta näin. Missä on poliisiasema? Konstaapeli, missä on poliisiasema? Mulla on teille varas. Älä juokse pakoon. Mulla on teille varas. Pysähdy. Konstaapeli, pysähtykää. No okei, mä en tiedä. Noin, tää varas on mulla taas kiikissä. Konstaapelit on aivan huonoja.
Tulepa nyt mukaani, ystäväiseni, mä vien sut selliin. Onks tää poliisiasema, mä en tiedä. On, itseasiassa kai. Tai en mä tiedä mikä tää paikka on, mutta joku juoksee seinää päin. No sä jäät vaikka tänne hillumaan, niin metsi menee täältä ja toteaa, että täällä on pöppiä kansaa. Mikä sulla vaivaa? Ei kattokaa se joku kruunu. Cool, I want it. Metsin kruunu. Oh, mitä? Hei, minä olen kaikkien sammakoiden kuningas. Kumartakaa minua. Minä olen herra Potta. No, herra Potta kiipeää nyt niin korkealle, että me nähdään ton vallin yli, että mitä siellä oikein on. Miksei me päästä vallin yli? Älkää kukaan himoitko minun omaisuuttani. Minä olen kuningas, te olette alhaisia, ai alamaisiani. Me ollaan nyt kattokerroksessa, nähdäänkö me täältä yli? Me nähdään yli. Tuolla näyttäisi olevan joku patsas tuo pihalla. Sitten siellä menee jotain muutakin hyvin kiinnostavaa. Mä en tiedä mikä toi on. Se kävelee joku. Hei! Miksi tuolla saa kävellä joku ja meitsi ei saa sitten mennä tonne ollenkaan? Miten pääsee ulos täältä? Mä haluan pois tästä paikasta. Mä haluan tonne ulkopuolelle. Miksi täällä on radio täällä katolla? Onks täällä niinku tarkoitus yrittää hypätä niinku... Ei, täältä ei voi hypätä noin kauas. Se olisi Mission Impossible. Pum. Autsi. Me tiputaan katolta. Oh, meidän. Okei, me tiputtiin katolta. Mä oon taas täällä aloituspaikan lähellä. Minä tarvitsen ison tilan. Mikäs tämä paikka on? Siellä on vaan mustaa. Siellä on vankila. Pääseekö toi sisään? Se näyttää siltä, että sen sisään pääsee. Cool. Pääseekö tänne? Oi, se pääsee. Mikä tää paikka on? Tää paikka on Pierugymi. Pierugymi. Kuulitte oikein, au. Oh, minulla on voimaa. Minä olen He-Man. Oustista. Hei, kattokaa, se on tappeluareena. Wow, I like it. Mentäis me ollaan josta juoksumatolla? Mä haluan juoksumatolle. Juoksumatolle. Juoksumato. Ai, hello dudes. Mennään tappelurinkiin. Minä haastan tämän veitikan. Tois mä en haasta sitä. Minä haluan tänne, no niin. Meitsit tulee ja. Tuhoan teidät kaikki. Meitsi hakkaa teidät kaikki kypällä. Näin, heitellään porukkaa täällä ja... lintataan niitä ja... annetaan palaa. Näin tapellaan. Minä olen tämän paikan kingi. Te olette vain pohjan mutaa, metsi jyrää, te olette hiekan jyvää, nyt metsi menee uimaan, huii! Do you have problems? Oliko se tappelu liian raskasta, ystäväiseni? Onks masu liian täynnä ruokaa vai mikä tässä niinku mättää? Sä oot puolitiessä, sulla on niinku... Peppu on väärällä puolella ja jalat, mutta muuten sä oot oikealla puolella. Onks sua kaikki okei, ystäväiseni? Liikuta sitä pepaa, noin. Tää näyttää pelottavalta. Onks noi hukkunut vai onks noi elossa? Ne näyttää hukkuneelta. Mikäs tämä nappi täällä on? Nabi? Mikä tämä nappi on? Vata! Siellä on tänne tyyrai! Mitä ihmettä? Valtaaseen meni hai! Cool! Mäkin haluan uudetaan bili. Herra, hai! I like you! Itseasiassa me ollaan pois täältä altaasta. Ui niin nopea kuin pystyt. Pierun voimalla. Hyppää ylös sieltä altaasta. Itseasiassa, että siellä on hai. Hai ei kuulu altaaseen. Se syö niitä sammakoita siellä. Oh my. Se on hyvin nälkäinen, herra hai. Toista joskus näette hain altaassa, niin juoskaa niin lujaa, kun te vaan pystytte. Älkää jääkö sinne veteen. herra hai, mua on turha yrittää syödä sieltä. Mä näen sun hampaat, sä oot hyvin nälkäinen, mutta nope. Minä en ole sapuska, minä olen kaveri. Annetaan siihen vähän ruokaa. Hetkonen, mä tiedän. Annetaan herra haille ruokaa. Tää on raakaa. Herra hai, mä annan sulle foodia. Odota hetki. Mä tuon sen silleen, että mun ei tarvitse niinku jäädä sulle foodiksi tänne. Mä tuon sen tänne matalikolle näin.
Herra, hei! Se ruokaa täällä, oh my, miksi sulla on pallo suussa? Pieru voimalla turvaan. Miksi sulla on se pallo suussa? Se pallo tuskin haluaa olla sun kaveri ton jälkeen, kun sä puret sitä. Se et ole mikään koira, mä annan sun just ruokaa sinne altaaseen, voitko lopettaa sen pallon imemisen? Herra, hei! Meillä on nyt ristiriito. Oh my god, mä olin äsken se suussa. Uin niin nopea kuin vaan voit. Apua, mä oon se suussa. Oh no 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 no. No! Meitsistä tuli kalaruokaa. Tämä on kauhea katastrofi. Se söi mut. Mun piti antaa sua muita sammakoita, söit mut. Raakaa. No mutta joo, eiköhän tässä ollut jonkun verran uskomatonta, ihmeellistä sammakkomiestä. Toivottavasti tykkäsitte, mä ainakin tykkäsin, koska tässä on herra hai. I love herra hai. Muistakaa se MOTINAPULA. Matinäpylä. Piti vähän aikaa muistaa, että sanonko mä oikein sen nappula tuossa. Mutta kai se meni oikein, joten muistakaa painaa, että mä tein. Jos on uusi kanava, niin muistakaa painaa tilausnappulaa ja mennään taas ensi videolla episodilla. Ja hei, vanhat ja uudet tilaajat, klikakaa ihmeen sitä nimimerkkiä, siellä on 900 plus videota. Siellä on aivan varmana jotain, mitä te olette missannut, ettekä halua missata. Mut mennään taas kuitenkin seuraavalla videolla episodilla. Se olisi tältä erää, moikkaa!